Lämpimästi tervetuloa seuraamaan Hämeenlinnan Tempon webinaaria. Tämä on suora lähetys YIT:n studiolta Käpylästä. Minä olen Timo Havumäki ja toimin myyntineuvottelijana Uudenmaan ja Hämeen alueella. Tänään täällä studiossani on kanssani asiantuntijana kohteen projektipäällikkö Riikka Aronen. Moikka. Sekä myyntineuvottelijana Mirja Bergqvist. Hei vaan kaikille. Sekä chatin moderaattorina toimii linjoja pitkin Tiina Mikkola. Hei vaan kaikille. Katsotaanpa sitten alkuun, miten tämä webinaari oikein toimii. Ensin pikkuisen alueesta ja sen palveluista, sillä mukana saattaa olla ihmisiä, jotka aluetta eivät vielä tunne. Sitten katsomme tarkemmin itse Tempon taloyhtiötä ja asuntoja sekä sisustusteemoja ja materiaalivaihtoehtoja. Kerromme YIT Plus-palvelusta ja kodin varaamisesta. Olkaa aktiivisia kysymysten kerä. Me vastaamme tosiaan niihin kysymyksen aikana ja sitten lopuksi. Otetaanpa alkuun muutama sana YIT:stä. Olemme Suomen suurin rakennusyhtiö. Erityisen ylpeitä olemme korkeasta asiakastyytyväisyydestä. Uunituoreen uudisrakentamistutkimuksen mukaan YIT:llä on Suomen tyytyväisimmät asiakkaat. Ykkösenä tahdomme jatkossakin olla, ja se haastaakin meitä joka ikinen päivä. Seuraavaksi annan sitten puheenvuoron Riikalle. Olepa hyvä, Riikka. Kiitos, Timo. Katsotaan aluksi hieman Tempon sijaintia ja ympäristöä. Hämeenlinnahan sijaitsee keskellä eteläistä Suomea ja 100 kilometrin sisälle mahtuu sekä Lahti, Tampere ja Helsinki, ja Turkuunkaan ei ole paljon yli 100 kilometriä. Hämeenlinnassa sekä moottoritie että rautatie menevät aivan kaupungin keskustan läpi, ja Suomen väestöllinen keskipistehän sijaitsee Hämeenlinnassa. Haluaisin hienon maiseman, sellaisen, jossa mieli lepää. Mä haluaisin mennä joka päivä puistoon leikkimään. Olisi kiva, jos olisi villaroiden joka paikkaan. Haluaisin, että kodin lähellä on elämää ja tapahtumia. Hämeenlinnan aseman ranta. Uusi kaupunginosa keskustassa, järven rannalla. Ja Hämeenlinnan aseman rantahan on just tällainen paikka. Eli aseman ranta sijaitsee tosiaan aivan tässä Hämeenlinnan ruutukaavakeskustan, joka on tässä lähellä ja järven rannassa. Rautatieasema ei näy tässä ilmakuvassa, se olisi tässä juuri kuvan oikeassa laidassa reunan ulkopuolella. Moottoritie menee täällä vasemmassa laidassa ja tosiaan rautatie tässä oikeassa laidassa. Tässä on Varikonniemi ja tätä rantaahan kiertää Hämeenlinnassa erittäin suosittu rantareitti, joka kiertää tosiaan tästä Varikonniemestä, Sairion rannasta, rautatiesiltaa, pääsee Vanajan yli ja sitten kaupungin puistosta, linnapuistosta ja keskustaan. Ja sitten täältä Viipurin siltaa pitkin pääsee takaisin aseman rantaan. Tässä sijaitsee terveyskeskus ja tässä on hotelli Vaakunan rakennus. Ja tosiaan siis vesireitti, joka Hämeenlinnaa halkoo, niin on Vanajavesi, jota pääsee sitten aina vaikka Tampereelle saakka. Katsotaan sitten vähän tarkemmin niitä palveluita. Eli Keinusaaresta, joka on tällä puolella rantaa, niin löytyy muun muassa Pilketiedepäiväkoti, rautatieasema. Sitten tässä on tämä Varikonniemi, jossa menee se rantareitti. Hotelli Vaakuna oli tässä kohtaa. Terveyskeskus. Verkatehtaan kulttuuripalvelut.
Lähiruokakauppa sijaitsee tässä risteyksessä. Keskustassa on sitten lisää kauppoja ja palveluita. Kauppakeskus Goodman sijaitsee täällä. Kirjasto, uimahalli. Ja torille tulee tosiaan kilometri tuolta asemanrannasta matkaa. Tässä on kuva kulttuurikeskus Verkatehtaasta. Verkatehtaalla on elokuvateatteri, sitten siellä järjestetään konsertteja ja tapahtumia. Ja siellä toimii muun muassa Vanajaveden opisto, yleisradio, teatteri, useampia ravintoloita. Ja kulttuurin lisäksi Hämeenlinnassahan on loistavat mahdollisuudet harrastaa. Esimerkiksi golfkenttiä löytyy 4 erilaista, löytyy Linnagolf, Tavastgolf ja sitten Aulangolla on Eversti ja Huuka. Ja sitten golfkenttien lisäksi sieltä Aulangolta löytyy myös muita harrastusmahdollisuuksia, on ulkoilureittejä, talvella valaistua latua, uimaranta, kylpylä, hotelli, ratsastuskeskus ja tietenkin sitten tämä näkötorni, mistä tämä kansallismaisema on kuvattu. Tässä on kuva Ahvenistolta. Ahvenistollahan on Apparan uimaranta, maa-uimala, ulkoilureittejä ja sitten siellä on moottorirata ja moottorirata on talvella latuja. Hämeenlinnan asemanrannassa on hyvä asua, koska kaikki arjen palvelut löytyvät kävelymatkan päästä ja lisäksi tarjolla on myös luonto- ja kulttuurielämyksiä arkea täydentämään. Tämä kuva on otettu Varikonniemen Pitkospuilta linnalle päin. Hyvä, hienoa. Hyvin tuli palvelut esille. Hypätäänpä sitten Tempon taloyhtiön puolelle. Joo. Eli tässä on visualisointikuva valmista asemanrannan alueesta iltavalaistuksessa. Tempo sijaitsee tässä kohtaa. Rautatieasema näkyy täällä. Tällä alueella on aivan valtavan pitkä ja monipuolinen historia, joka alkaa pronssi- ja rautakautisista esineenlöydistä, mitä on tehty Varikonniemestä. Kun rautatie Helsingistä Hämeenlinnaan valmistui 1860-luvulla, niin tämä alue oli lähinnä peltoja ja niittyjä. Mutta sitten 1870-luvulla tänne Varikonniemeen rakennettiin saha. Ja 1920-luvulla sitten perustettiin Oy Sotilassäilyke AB, joka sitten toimi nimellä Mensa ja viimeisimpänä Saarioisten nimen alla 90-luvulle. Puolustusvoimien varikko toimi Varikonniemessä 30-luvun lopulta 80-luvulle. Eli noista asioista ja tuolta ajalta on sitten peräisin ne tämän alueen uudet katujen ja aukioiden nimet. Tästä visualisointikuvasta vielä sen verran, että tämä ei varsinaisesti perustu valmiisiin suunnitelmiin, vaan siihen alueelle tehtyyn kaavaan. Eli ne rakennukset ei on just tämän näköisiä, mitä tässä kuvassa on, mutta tästä saa tosi hyvän käsityksen siitä, että kuinka iso siitä alueesta tulee ja kuinka paljon sinne sit tulee kaikkia rakennettua vuosien aikana. Tässä kuvassa on sitten Hämeenlinnan Tempo kuvattuna sieltä Mensan aukion suunnasta. Asunto Hämeenlinnan Tempo rakennetaan siis osoitteeseen Possentie 2. Talo tulee olemaan 5-kerroksinen ja siinä on 2 hissillistä porrasta sekä 1 omalla sisäänkäynnillä varustettu 2-kerroksinen asunto. Kaikkiaan taloyhtiössä on 36 asuntoa ja asuntokoot vaihtelee yksiöstä 4 huoneen asuntoihin. Kaikissa asunnoissa on joko oma lasitettu parveke tai sitten oma pihaterassi. Ne pihaterassit sijaitsee siellä sisäpihan puolella. Ei tässä Mensan aukion puolella, mistä tämä kuva on. Mutta tässä näkee sit hyvin näitä julkisivumateriaaleja, mitä tässä on. Eli tämä pääty, joka on sinne rautatieaseman suuntaan. Ja sitten tämä Mensan aukion puoleinen ensimmäinen ja toinen kerros on paikalla muurattua tiiltä. Ja sitten nämä muut julkisivupinnat on rappausta. Tempo rakennetaan yhtiön itse omistamalle tontille ja asunnot valmistuu arviolta alkuvuodesta 2023. Tarkka valmistumisajankohta ilmoitetaan sitten, kun rakennustyöt alkaa.
Tästä visualisointikuvasta näkyy aika kivasti myös toi parvekkeiden vaihtelu, että täällä mensan aukion puolella toisessa kerroksessa parvekkeet on tämmöisiä suojatumpia ja ylemmissä kerroksissa niin on sitten täysin lasitetut kaideratkaisut. Näkyy sitten tarkemmin tuolta asuntopohjista. Tämä visualisointikuva on sitten sieltä possentien puolelta, sisäpihan puolelta. Tällä puolella se julkisivu on pääosin rapattu ja sitten tässä, kun on tämä kaksikerroksinen asunto, niin sen kohdalla julkisivu on tiilimuurausta. Sisäpihan puolella tulee sijaitseen taloyhtiön 11 autopaikkaa tässä kohtaa ja sitten kierrätyspiste. Lisää autopaikkoja Tempon asukkaat voi vuokrata sieltä pysäköintitalo Pöölistä. Ja Pöölissä pysäköinnin lisäksi on tarjolla esimerkiksi sähköautojen latauspalveluita ja autopesula. Tässä on sitten visualisointikuva koko alueesta etelästä päin katsottuna. Tempo sijaitsee tässä. Ja tässä on aiemmin valmistunut asunto Hämeenlinnan Primo ja asunto Hämeenlinnan Oriko. Samoin tämä pysäköintirakennus Pööli on valmis. Tällä kulmalla aluetta on pari valmista asuinkerrostaloa ja lisäksi siellä on ainakin kolme rakennustyömaata käynnissä. Se tiedepäiväkoti Pilke sijaitsee täällä Varikonniemen puiston laidassa. Lisäksi sitten vielä täällä on tämä vanhoista rakennuksista jäljellä yksi ja sinne ollaan avaamassa vielä tämän loppuvuoden aikana saunaa ja ravintolaa. Muut rakennukset on vielä suunnitteilla. Mensan vanha tehdaskiinteistö jouduttiin purkamaan, koska sen perustukset ei ollut sellaisessa kunnossa, että ne olisi kestänyt myöhempää käyttöä. Ja siihen rakennetaan sitten kaksikerroksinen liike- ja toimistokiinteistö. Alueen liikennejärjestelystä vielä sen verran, että tässä siis kulkee Possentie ja täällä Varikonniementie. Ja tässä Pöölin takana menee Vanainkatu, joka tekee lenkin tämmöisen keskikorttelin ympäri. Tässä on Höyrysahan raitti, joka on kevyelle liikenteelle vaan, samoin kuin tuo mensan aukio, joka ei tästä kuvakulmasta juuri näy, kun jää tuohon Tempon taakse. Hieno homma. Siinä kyllä kattava esitys talosta. Päästäänkö sitten asuntojen puolelle? Ei ihan vielä päästy asuntoihin. Eli tässä on vielä asemapiirros, josta nähdään vielä tarkemmin noita katujen sijaintia. Eli tässä erottuu parhaiten tämä mensan aukio ja sitten Höyrysahan raitti. Possentie menee tosiaan tässä. Tempo on tämä rakennus, joka on vähän tämmöinen V-muotoinen. Primo oli tämä ja sitten siellä rannassa oli tämä Oriko. Tässä näkyy vielä nämä autopaikat siinä Tempon pihassa. Autopaikoilla ajetaan täältä Possentieltä päin. Ja sisäpihalta pääsee sitten myös tuonne porrashuoneisiin, samoin kuin täältä mensan aukiolta ja Höyrysahan raitilta. Tässä nähdään vielä tätä ensimmäistä kerrosta tarkemmin, eli sisäänkäynnit sisäpihan puolelta B-portaaseen on tästä, C-portaaseen täältä. A-porrashan on siis se 1-2-kerroksinen asunto. Samoin sitten tosiaan sisään pääsee täältä mensan aukion puolelta ja Höyrysahan raitilta ja liiketilat sijaitsee tässä nurkassa ja täällä kulmassa ensimmäisessä kerroksessa. Lisäksi siinä ensimmäisessä kerroksessa on ulkoiluvälinen varasto ja lastenvaunuvarasto. Ja sitten löytyy irtaimistovarastotiloja, joitakin erillisenä myytäviä varastoja ja sitten tietysti teknisiä tiloja.
Ai niin, ja sitten täällä on vielä noin, erottuu kuvassa varmaan heikosti, kun on niin pienellä, mutta sitten täällä on sisäänkäyntien yhteydessä tämmöiset kuraeteispisteet myös, jossa saa suurimmat ravat pestyä pois. Toisessa kerroksessa A-portaassa on tosiaan se asunnon A1 asuinkerros. Ja sitten B-portaassa 4 asuntoa, samoin kuin C-portaassa. Tässä kohtaa on hissi ja portaat. Täällä C-portaan. Kolmannessa kerroksessa on samoin 4 asuntoa kummassakin portaassa. Samoin täällä 4. ja 5. Ja nyt mä Timo siirryn sitten näin hyvä. Vihdoin näihin asuntopohjiin. Hyvä. Näissä asuntopohjissa pesutilat on merkitty sinisellä ja valkoisella on esitetty keittiökalusteet ja kaapistot. Pienin asunto tässä tempossa on 36-neliöinen yksiö sijaitsee ensimmäisessä kerroksessa, eli sillä on tämmöinen oma pihaterassi ja se on etelän suuntaan. Seuraava asuntokoko on kaksio. Nämä asunnot on muuten keskenään samanlaisia, mutta ensimmäisessä kerroksessa on pihaterassi. Toisessa kerroksessa parveke, joka on esitetty harmaalla, sijaitsee olohuoneen tällä laidalla. Ja sitten viidennessä kerroksessa se on täällä ruokailutilan puoleisessa päässä tätä oleskelutilaa. Sitten on saunallinen kaksio, 46 neliöä. Saunan lauteet on esitetty tämmöisellä vähän tummemmalla ruskealla. Ne löytää sillä pohjakuvasta. Tässä asuntotyypissä parvekeratkaisu vaihtelee eri kerroksissa. Eli tämä parveke on sinne mensan aukiolle päin. Ja toisessa kerroksessa on tosiaan tämmöinen iso suojasampi parveke. Ja ylemmissä kerroksissa on sitten lasitettua lasikaiteet myös. Täällä 4. ja 5. Kolmannessa on ne mensan aukiolle päin umpikaide. Tässä on vaatehuone. Sitten on 47,5-neliöinen kaksio. Tämä asuntotyyppi on B-portaassa ja parveke on sisäpihan puolelle. Tässä on eteisessä vaatehuone, mikä on tosi kätevä sitten niin kuin harrastusvälineiden kannalta. Sitten löytyy 52-neliöinen kaksio. Tämä on myöskin sinne sisäpihan puolelle ja tässä on tosi iso lasitettu terassi. Sitten on 64-neliöisiä kolmioita ja näissä taas vaihtelee tämä parvekeratkaisu niin kuin siinä aikaisemminkin. Eli toisessa kerroksessa on isompi suojaisempi parveke ja sitten ylöspäin noussessa vaiteet on lasia. Tässä asuntotyypissä on pesutila lisäksi erillinen WC. Sitten on muutamia visualisointikuvia tuosta kolme huoneen asunnosta, minkä pohjaa äsken katsottiin. Tämä on keittiöstä olohuoneeseen päin ja tämä on sitten olohuoneesta keittiöön päin. Tästä on kulku parvekkeelle. Sitten on vielä makuuhuoneesta näkymä. Tässä seuraavassa kolmiossa on 5 neliötä enemmän kuin tuossa edellisessä. Ja tässä myöskin tuo parvekeratkaisu vaihtelee samoin kuin tuossa aiemmassa. Eli parveke on sinne mensan aukion suuntaan. Toisessa kerroksessa se on jopa leveämpi kuin tämä asunto. Ja sitten ylemmissä kerroksissa se on semmoinen ilmavampi lasikaiteella oleva. Sitten on seuraava kolmio. Tässä päämakuuhuone avautuu sinne sisäpihan suuntaan. Ja parveke on mensan aukiolle päin. Ja sitten löytyy tämä meidän isoin kolmio, 75-neliöinen. Tässä ikkunaratkaisut vaihtelee eri kerroksissa. Eli toisessa kerroksessa seinän takana on vielä se asunnon A1, toinen kerros. Eli sinne ei ole ikkunoita, mutta kolmannessa kerroksessa sinne on voitu avata sekä makuuhuoneeseen että ruokailutilaan toiset ikkunat vielä. Ja sitten
neljännessä ja viidennessä kerroksessa. Tämä on hiukan erilainen tämä pohjaratkaisu, eli tämä keittiö sijaitsee täällä kohdassa. Ja olohuoneessa on sitten vielä yksi ikkuna täällä päädyssä lisää. Sitten on neljä huoneen asunto, mikä sijaitsee C-portaassa. Ja parveke on mensan aukiolle päin. Täällä taas tuo parvekeratkaisu vaihtelee samoin kuin siellä aiemmissa näytetyissä asunnoissa. Ja näiden makuuhuoneiden ikkunat on sitten sinne sisäpihan puolelle. Sitten on tämä kaksikerroksinen asunto A1. Eli sisäänkäynti on sieltä sisäpihan puolelta omalta terassilta. Ja sitten on portaat toiseen kerrokseen, josta löytyy olohuone ja kaksi makuuhuonetta ja iso parveke sinne sisäpihan puolelle. Molemmista kerroksista löytyy pesutilat, eli toisessa kerroksessa on suihku ja sitten täällä ensimmäisessä kerroksessa on sauna ja pesuhuone. Täältä toisesta kerroksesta ikkunat avautuu niin kolmeen ilmansuuntaan. Sitten on vielä nämä kaksi liiketilaa, eli tässä on 42,5 neliöisen liiketilan pohjaratkaisu ja tässä 30 neliöisen. Tässä oli kaikki asuntopohjat. Näitä oli aika monta erilaista vaihtoehtoa. Toivottavasti sieltä löytyy sitten jokaiselle mieluinen. Ja onko Tiina tässä vaiheessa tullut chattiin kysymyksiä asuntoihin liittyen? Kiitos Riikka. Kysymyksiä on tullut vähän liittyen sekä alueeseen että asuntoihin. Voitaisiin tästä katsoa. Alkuun kysytään, onko Asemanrantaan edelleen tarkoitus tulla myös ruokakauppa? Onko tietoa? Tämänhetkistä tilannetta siitä, että onko tulossa vai ei, niin mä en tarkkaan tiedä. Mutta siihen pöyliinhän on rakennettu tilat, johonka voi tulla myöhemmin ruokakauppa. Tällä hetkellä siinä taitaa olla vuokralaisena kaupungin työvoimatoimisto. Mutta siihen on mahdollista myöhemmin. Varmaan sitten, kun asukkaita tulee alueelle enemmän, niin kauppiaatkin on kiinnostuneempia vielä tulee sinne. Sitten pöyliin liittyen. Onko tietoa pöylin autopaikkojen hinnoista? Joo, mä katsoin netistä niitä tuossa alkuviikosta ja kuukausi oli 82 euroa ja vuosi oli 726 euroa tällä hetkellä. Pihan autopaikoista kysytään. Ovatko nuo pihan autopaikat käytännössä niitä, jotka Primon vieressä nyt jo on? Ja kuvassa olevat syväjätesäiliöt, ovatko ne, jotka jo siellä myöskin on? Joo, kyllä. Eli siinä on kaksi paikkaa siinä pihassa, joka on Primon käytössä, ja 11 paikkaa tulee sitten tälle tempolle. Siellä ei ole kaikkia pintamateriaaleja vielä rakennettuna, mutta nämä paikat, ja varsinkin nämä paikat, mitkä nyt on Primon käytössä, niin on siellä olemassa. Miltä kadulta ajetaan sinne Pöyliin? Pöyliin ajetaan sieltä Varikonniemen tieltä, eli niin kuin radan puolelta sitä Pöylin rakennusta. Selvä. Sitten vähän halutaan tietoa tästä rakentamisen aloittamisesta, viitataan, että miten paljon esimerkiksi kului aikaa, kun oli asunto-osakeyhtiö Primo ennakkomarkkinoinnissa, niin sitten siitä rakentamisen alkamiseen. Onko muistikuvaa? Muistatko Timo, kauanko Primo ennakkomarkkinointi? Onko jäänyt mieleen? Tarkkaan ei ole jäänyt mieleen, mutta että olisiko se nyt työlukuna ollut 2-3 kuukautta se ennakkomarkkinointivaihe ja sitten alkoi rakentaminen. Että tässäkin vielä, eikö tässä aikataulu sillä tavalla, että nyt tosiaan ennakkomarkkinointi ja varaaminen alkaa ensi viikolla ja sitten mikäli ja todennäköisesti saadaan hyvä varauskanta, niin työt on sitten tarkoitus aloittaa heti tuossa alkuvuodesta, niin samanlainen 2-3 kuukautta tällä aikataululla tulisi sitten ennakkomarkkinointiaikaa.
Joo, kyllä. Me tähdätään siihen, että työt työmaalla alkaisi helmikuussa. Rakentaminen sitten vie noin vuoden. Aivan. Alueen liikekiinteistön rakentamisen aikataulusta kysytään myös. Onko tähän tietoa? Se on sellainen, että se meidän täytyy selvittää. Täytyy tietysti sitten informoida meidän myyntiä, koska en osaa vastata siihen tässä. Se ei ole meidän yksikössä rakenteilla, mutta toki YIT:llä myös, että tieto kyllä kaivetaan esiin, niin laitetaan tämä ylös. Tiina, muistuta mua, jos en muista, mutta että otetaan tämä selville ja sitten myynnistä saa tiedon sitten, kun juttelee myyjän kanssa. Selvä, kirjattu ylös. Millaiset pyöräsäilytystilat kautta pyöräpaikat taloon on tulossa? Eli siellä ensimmäisessä kerroksessa, siellä on kaksi ulkoiluvälinen varastoa. Ne on siinä ensimmäisessä kerroksessa ja niihin oli käynti sieltä Mensanaukion puolelta ja Höyrysahan raitin puolelta muistaakseni. Molemmissa portaissa on siis oma lukittu pyörävarasto. Eli pyörille paikkoja löytyy kyllä. Nyt vähän sitten asuntoihin viitaten, paljonko on normaali huonekorkeus, entä madallettu? Huonekorkeus on, vapaa huonekorkeus on noin 2,60 metriä, muutaman sentin siitä päälle ehkä, koska kerroskorkeus on 3 metriä. Ja sitten kun on alaslaskettu katto esimerkiksi pesutiloissa, niin se on noin 2,30 metriä päälle. Muutostöiden osalta tiedustellaan, milloinkahan on hyvä hetki kysyä mahdollisten muutostöiden hinta-arviota? No, mitä pikemmin on liikkeellä, sen parempi näissä asioissa aina, koska sitten jos meidän muutostyöpalveluun tulee paljon kyselyitä, niin aina paremmin saa vastauksen, kun on mahdollisimman pian liikkeellä. Että heti kun on saanut asunnon varattua, niin kannattaa ottaa yhteyttä. Aivan. Tässä oli nyt chatissa näkyvät kysymykset. Palataan sitten myöhemmässä vaiheessa lisää kysymyksiin. Kiitos. Tässä kuvassa on sitten muuten vielä se jo siellä valmis Hämeenlinnan oriko. Hyvä. Kiitos Riikka. Jatketaan tästä sitten tosiaan näillä materiaalia ja YIT plus -asioilla. Olepa hyvä Mirva. Kiitos Timo. Juu, katsotaan tosiaan seuraavaksi hieman sisustusmateriaaleja. Eli Tempossa on mahdollisuus valita 3 eri sisustusteemasta, jotka ovat sisustussuunnittelijan valmiiksi miettimiä kokonaisuuksia. Ja ne sisältyvät asunnon hintaan. Eli ensimmäinen sisustusteemoista on kuura. Kuurateeman keittiössä on valkoiset ovet, tumma laminaattitaso ja integroidut kodinkoneet. Kaappien välisessä tilassa on valkoinen taustalevy. Tämän teeman kylppärissä on valkoiset kaakelit seinällä ja tumman harmaa lattia. Toisena tyylinä on hillitty ja harmoninen usva. Usvakeittiössä on vaalean harmaat ovet, tammilaminaattitaso ja integroidut kodinkoneet. Kylppärissä seinät on vaalean harmaat ja lattialaatat vähän tummempaa harmaan sävyä. Ja sitten hehkukeittiössä on tumman harmaat puujäljitelmäovet ja harmaan sävyinen laminaattitaso. Ja tässä kylppärissä on hiekansävyiset seinä- ja lattialaatat. Teemoja ja materiaaleja on tosiaan mahdollista sekoittaa keskenään ja näin ollen luoda juuri oman näköinen koti. Voit esimerkiksi ottaa kylppärin värit yhdestä teemasta ja keittiön kaapistot toisesta teemasta. Teemojen materiaalien lisäksi on muitakin vaihtoehtoja esimerkiksi keittiön kalusteisiin, välitilaan ja laattoihin.
Materiaaliesitehän löytyy myös Tempon nettisivuilta, josta pääset katsomaan tarkemmin hintaan kuuluvia materiaaleja. Ja sinulla on myös mahdollisuus tilata muutostöitä omien toiveiden mukaisesti. Ja aina toki, jos vain on mahdollista, niin kannattaa käydä tutustumassa materiaaleihin ihan livenä YIT:n asuntomyynnissä. Katsotaan sitten seuraavaksi hieman YIT-plussaa, eli mikä se on ja mitä hyötyä siitä on sekä uuden kodin rakennusaikana ja asumisen aikana. YIT Plus-palveluun saat tunnukset heti kaupanteon jälkeen ja se toimii tietokoneella, tabletilla ja älypuhelimella. YIT Plusasta löydät asuntoosi liittyvät dokumentit ja siellä voit tehdä kotisi sisustus- ja materiaalivalinnat. Sieltä löydät kaikki kutsut ja tärkeät tiedotteet. Voit tehdä huoltopyynnöt suoraan taloyhtiöön ja olla yhteydessä isännöitsijään. Lisäksi voit viestiä naapureiden kanssa ja Plussassa on myös oma keskustelupalsta. Plussasta voit tilata myös erilaisia palveluita arkeasi helpottamaan. Katsotaan tarkemmin, miltä YIT Plus näyttää. Täältä näyttää YIT Plusan oma studio, missä pääset kokeilemaan tulevan kotisi eri sisustusteemoja ja materiaaleja 3D-malliin. Täällä teet myös oman kotisi sisustus- ja materiaalivalinnat. Valinnat jäävät tosiaan talteen ja voit niitä tarkastella ja muokata annetun aikataulun puitteissa ennen lopullista hyväksymistä. Ja tarvittaessa asiakaspalveluinsinöörit ovat apunasi. YIT Plussassa on aikajana, mikä näkyy vasemmassa kuvassa. Aikajanalle tulee kaikki tärkeät päivämäärät, mitä milloinkin tapahtuu. Sieltä löytyy ajankohdat muun muassa kokouskutsuihin, työmaavierailuihin ja materiaalivalintojen hyväksymisaikatauluihin. Ja lisäksi työmaa kertoo kuulumisia kuvin ja sanoin talon rakentumisesta. Kaikki tämä löytyy kätevästi YIT Plussasta. No Plussassa on myös tällainen oma palvelutori, jonka hyöty konkretisoituu muuttohetken lähestyessä ja jatkuu siitä eteenpäin. Palvelutorilta löytyy kasapäin erilaisia hyödyllisiä arjen palveluita, mutta palveluista siivoukseen. YIT on neuvotellut hinnat ja asiakasedut valmiiksi YIT:n asiakkaille. Kannattaa tosiaan ottaa YIT Plus käyttöön heti, kun saa siihen rekisteröitymiskutsun kaupan teon jälkeen. Tästä annankin sitten puheenvuoron takaisin Timolle. Ole hyvä, Timo. Kiitos, Mirva. Katsotaanpa sitten, jos asunto Temposta kiinnostaa, niin kuinka asiassa tulisi edetä. Ennakkomarkkinointi on nyt siis alkanut ja asuntojen tiedot ja hinnat on julkaistu nettisivuillamme. Varsinainen varaaminen alkaa kotipiiriläisille ensi maanantaina 15. päivä marraskuuta kello 9. Kannattaa liittyä kotipiiriasiakasrekisteriin, sillä silloin pääset varaamaan asunnon ensimmäisten joukossa. Tarjoamme näin rekisteriasiakkaillemme parin päivän etumatkan ennen kuin varaaminen alkaa julkisesti netissä pari päivää myöhemmin. Kun varaaminen alkaa, nettisivuillamme näyttää tällaiselta. Valitse ensin listalta haluamasi asunto, paina varaa-nappulaa ja kirjoita yhteystietosi. Saat vielä vahvistuksen sähköpostiisi. Jos kuitenkin haluamasi asunto on jo ennakkovarattu, niin kannattaa liittyä varausjonoon. Ja jonossa voi olla useampaankin asuntoon, mutta vain yksi ykkösvaraus voi olla kulloinkin voimassa. Jonoon jääminen kannattaa, sillä varaustilanteet aina elävät jonkin verran. Jos haluat jonkin tietyn asunnon, niin kannattaa olla liikkeellä heti, kun varaaminen alkaa. Hyvä muistaa, että varaaminen on maksuton, eikä se sido mitenkään. Huomaathan, että pääset varaamaan asuntoja maanantaina vain osoitteesta yit.fi
kautta varaa tempo. Toisin sanoen varaus- ja jonopainikkeita ei löydy perussivultamme yit.fi kautta tempo. Jos menet tälle sivulle jo ennen kello 9, niin muistathan päivittää sivun, jotta nuo varaus- ja jonopainikkeet tulevat näkyville. Ja kaikki tämä siis osoitteessa yit.fi kautta varaa tempo. Tiina laittaa vielä tuon osoitteen chattiin, niin voit sen sieltä sitten itsellesi sopivasti kopioida. Osa kuulijoista kuuluukin jo kotipiiri asiakasrekisteriin ja sen tiedät siitä, kun olet saanut meiltä sähköpostia temposta. Eli jos olet saanut sähköpostiisi esimerkiksi tämän näköisen viestin, niin kuulut jo kotipiiriin. Ja varauslinkki näkyy tuossa nuolella merkityssä kohdassa. Ja jos linkki ei avaudu, niin kirjoita selaimen osoiteriville aiemmin mainittu yit.fi kautta varaa tempo. Jos et vielä kuulu kotipiiriin ja haluat liittyä siihen, niin mene osoitteeseen yit.fi kautta tempo. Klikkaa ota yhteyttä nappulaa ja täytä avautuvalle sivulle yhteystietosi. Muista myös laittaa ruksi kyllä kohtaan ja lopuksi paina lähetä. Näin varmistat, että jatkossa saat Hämeenlinnan alueelta vastaavia infoja, kun ennakkomarkkinointia uusista tulevista yhtiöistä alkaa. Jos kuitenkin mietityttää, etkä ole aivan varma, oletko jo kotipiiri asiakasrekisterissä, niin voit aina tarkastaa asian soittamalla asuntomyyntiimme. Ennakkovaraaminen tosiaankin tapahtuu nettisivujemme kautta, niin kuin tuossa edellä jo kerroinkin. Ja mikä on hyvä muistaa, voit ihan rauhallisin mielin varata asunnon, vaikka kaikki ostopäätökseen vaikuttavat tekijät ei vielä olisikaan itselle täysin selviä. Sillä ennakkovaraus ei ole sitova, eikä siitä tule varausmaksua maksettavaksi. Ennakkovarausvaiheessa onkin hyvä sitten selvitellä kaikki ostopäätökseen vaikuttavat asiat, kuten esimerkiksi rahoitus, sisustusvaihtoehdot ja mahdolliset muutostyöt ja mitä onkaan itsellä mielessä. Infoamme varaajia sähköpostilla aikataulun etenemisestä kuukausittain. Ja kun pääsemme kaupantekovaiheeseen, olemme yhteydessä varaajiin ja käymme läpi yksityiskohtia asuntoon liittyen. Ja sen jälkeen tuleekin sitten tehdä lopullinen päätös varaamansa asunnon suhteen. Ja jos etenee kaupoille, niin silloin viikon kuluessa kauppakirjan allekirjoittamisesta erääntyy maksettavaksi kauppahinnan ensimmäinen erä, eli 20% asunnon velattomasta hinnasta. Ja loput kauppahinnasta tulee maksettavasti vasta talon valmistumisen yhteydessä. Tosiaan kiitoksia kaikille mukanaolosta, aktiivisista kysymyksistä ja toivottavasti saitte hyödyllistä tietoa tästä Hämeenlinnan temposta ja ensi maanantaina tosiaan sitten menestystä ja onnea siihen varaamiseen ja saa olla asuntomyyntiin yhteydessä, jos jäi asioita vielä auki ja onnea varaamiseen ja mukavaa syksyn jatkoa. Kiitos. Morjens. Kiitos. Kiitos, moi. Moi moi.